Hei, minä olen Marja ja ohjaan sinulle tänään talviyön rentoutuksen. Etsi itsellesi sellainen rauhallinen paikka. Ei ole väliä sillä, ootko istualtaan vai menetkö sohvalle tai sängylle pötköttelemään. Pääasia, että sinulla on siinä semmoinen hyvä rento olo ja saat hetkeksi aikaa laittaa silmät kiinni ja rauhoittua. Ja kun sä olet löytänyt sieltä sen mukavan paikan, niin laita silmät kiinni ja tunne, miten sun keho alkaa pikkuhiljaa rentoutua. Tunnet, miten jalat rentoutuu. Lantio ja pakarat rentoutuu. Selkä ja vatsa. Hartiat. Olkapäät. Ja kädet. Kädet aina sieltä olkapäistä sinne sormenpäihin saakka. Niska. Kaula. Kasvot. Pää. Tunne, miten sun kieli hakeutuu siellä suussa sinne kitalakeen, yläetuhampaiden taakse. Ja miten huulet koskettaa ihan kevyesti toisiaan. Koko keho on ihan rento. Tunnustele sitten omaa hengitystä. Annat se hengityksen kulkea ihan siihen omaan rytmiin. Tunnet, miten ilmavirta liikkuu sieltä nenän kautta sisään ja ulos. Kun sä hengität sisään, niin ilma on vähän viileämpää. Pieni pysähdys. Ja kun sä hengität ulos, niin se ilma on ehtinyt jo hieman lämmetä. Ja lähde sitten pikkuhiljaa vähän hidastamaan sun hengitystä. Hengität siltä nenän kautta syvään sisälle. Ja puhallat sieltä huulien välistä kevyesti ulos. Nenän kautta sisään ja sieltä huulien välistä ulos. Hengitä rauhassa muutama hengityskierro ajan. Ja jokaisella uloshengityksellä annat arjen ja arjen kiireiden valua pois. Kuvittele, että on talvinen yö, ilma on kirkas ja kaikkialla on hiljaista. Nosta sun katse sinne taivaalle. Näet, miten tähdet loistaa kirkkaina, kukin siellä omalla paikallaan. Ne eivät liiku. Ne vaan valaisevat pimeää. Ja anna sen tähtien valo muistuttaa sinua pysyvyydestä ja toivosta. Käännä sitten katseesi hitaasti alas. Ja näet siellä edessäsi puhtaan valkoiset, kimaltelevat hanget. Lumi heijastaa sieltä tähtien valoa. Ja koko maisema tuntuu hengittävän rauhaa.
Ja jokainen kimallus siellä säkenöi omalla tavallaan, aivan kuten sinäkin. Anna sitten katseesi kääntyä hieman enemmän sisäänpäin. Millaiselta se sinun sisäinen maisema näyttää juuri nyt? Näetkö siellä hiljaisuutta vai liikettä? Valoa vai varjoja? Tarkkaile lempeästi, arvostelematta. Kaikki saa olla ihan juuri niin kuin on. Ja kuvittelet, miten se tähtien valo ulottuu myös sinne sinun sisälle. Ja siinä ympäröivässä hiljaisuudessa kulunut vuosi saa asettua. Sen ilot, surut, opit ja ehkä jotkut kesken jääneetkin asiat. Annat niitä hiljalleen kadota sinne yön tummuuteen, yön varjoihin ja jätät ne taakse. Samalla siellä sun sisällä alkaa rakentua tilaa uudelle. Ja mielessä alkaa muodostua toiveita sinne tulevalle vuodelle. Tarkkaile vaan rauhassa, mitä mieli nostaa esiin. Älä pakota, äläkä kiirehdi. Ja kuvittele siinä edessäsi avoin valkoinen hanki, sellainen ihan koskematon. Se symboloi tulevaa aikaa. Ja sinun ei tarvitse tietää tarkkaa suuntaa tai päämäärää. Riittää, että kuulostelet, minkälaisia askeleita sun sydän haluaa seuraavaksi ottaa. Millaisia toiveita sieltä nousee esiin, kun annat niille luvan tulla? Ehkä toivot lempeyttä itseäsi kohtaan, enemmän läsnäoloa, rohkeutta olla oma itsesi. Ehkä kaipaat selkeyttä, keveyttä tai uusia alkuja. Anna näiden toiveiden piirtyä sinne hangen pintaan kevyinä jälkinä, ilman painetta, ilman aikataulua. Ja lepää vielä hetken aikaa siellä tähtien valossa. Ihailen sinne hangelle piirtyviä kuvioita, muodostaen niitä tulevan vuoden toiveita. Hengitä sitten muutaman kerran vielä syvään sisään ja hitaasti ulos. Talletat ne toiveet sinne sydämeen. Ja kun tuntuu, että olet valmis,
Ala palailla tähän hetkeen. Liikuta kevyesti sormia ja varpaita. Tunnustele sitä liikettä. Tunnustele se oma keho. Tule tietoiseksi siitä omasta hengityksestä. Ympäriltäsi kuuluvista äänistä. Tuoksuista. Ja kun sopivalle tuntuu, niin avaat sieltä pikkuhiljaa sitten silmät. Ja tuo sieltä sitten kämmenet yhteen siinä rinnan edessä. Ja kiität. Ja minä kiitän myös. Kiitos sinulle, että olit mukana. Minä olen luonnon mukaan Marja ja lisää tällaisia maksuttomia harjoituksia löydät sieltä mun YouTube-kanavalta.